Tämä kysymys esitetään meille usein, että mikä on meidän positiivinen visiomme ja miksi me puhumme pelkästään ongelmista. Minun näkemykseni on se, että yhteiskunnan eli päätöksentekijöiden tehtävä on luoda puitteet, joissa ihmiset voivat mahdollisimman esteettä itse toteuttaa omia positiivisia visioitaan. Minä en pidä sellaisesta sosialistisesta ihanteesta, jossa ylhäältä ohjataan kaikkea. Minä pidän paljon enemmän siitä, että kehitys tapahtuu ja alkaa ruohonjuuritasolta ja etenee omiin suuntiinsa sieltä ihmisten oman aktiivisuuden tuloksena. Mutta mitä huonommin ihmisillä menee taloudellisesti esimerkiksi, mitä enemmän he joutuvat pelkäämään turvallisuutensa puolesta, sitä vähemmän heillä on vapautta toteuttaa myöskään positiivisia visioitaan. Meidän tehtävämme ei ole keksiä visioita, meidän tehtävämme on poistaa esteitä ihmisten visioiden tieltä. Haluaisin, että omilla lapsillani ja tulevilla polvilla muutenkin olisi sellainen ympäristö, jossa voi liikkua pelotta, jossa he pystyvät suunnittelemaan omaa elämäänsä ilman sellaista jatkuvaa stressiä ja lihasjännitystä siitä, että löytyykö yhteiskunnasta töitä, saako sitä työstä palkkaa, jolla pystyy elämään. Tämä kuulostaa ehkä 80-lukulaiselta. En suinkaan kuvittele, että kaikki oli silloin paremmin, mutta elämän pitkäjänteinen suunnittelu oli silloin helpompaa ja epävarmuutta oli vähemmän. Olen monesti tätä asiaa miettinyt, että vaikka materiaalisesti kenties nuorilla heillä on enemmän materiaa ympärillään ja omistuksessaan kuin omassa nuoruudessani, niin kyllä melkein kaikissa muissa suhteissa heidän asemassaan ei ole mitään kadehdittavaa verrattuna siihen, minkälaisessa maailmassa me vietimme omaa nuoruuttamme. Jos sille jokin nimi pitäisi antaa, niin taustaa voisi varmaan kutsua lähiöläiseksi ja työväenluokkaiseksi, mutta kuitenkin hyvin toimeentulevaksi. Muistan omasta lapsuuden ympäristöstäni sen, että perheet ja elämäntavat olivat hyvin standardisoituja. Kaikissa perheissä oli 2 työssäkäyvää vanhempaa ja 2 lasta. Ja muistan sen, että jos jossakin perheessä oli enemmän tai vähemmän kuin 2 lasta, niin siihen kiinnitti huomiota ja sellaiset perheet jäävät mieleen. Niin pienestä kuin muistan, olen ollut hyvin kiinnostunut maailmasta ja lukemisesta, erilaisista tietosanakirjoista. Ja tietenkin se käytettävissä olevat tiedon lähteet olivat paljon suppeampia omassa lapsuudessa kuin ne ovat tänä päivänä, kun ne rajoittuvat siihen, mitä omasta kirjahyllystä löytyy tai kirjastosta. Mutta ehkä asian kääntöpuoli oli se, että niihin asioihin tuli sitten tutustuttua paljon perusteellisemmin kuin tänä päivänä. No kaikki, mikä nyt pientä poikaa tietenkin kiinnostaa, maailmankaikkeus, tekniikka, kaikki sellaiset asiat, mutta siinä 80-luvun lopulla sain voimakkaan herätyksen maailmanpolitiikkaan. Se oli tietysti hyvin kiitollista aikaa siinä suhteessa. Maailma oli voimakkaassa myllerryksessä kaikilla mantereilla 80-luvun lopussa ja 90-luvun alussa. Yhteiskunnat alkoivat kiinnostaa minua, niiden sisäiset dynamiikat ja keskinäiset dynamiikat. Tietysti lähimpänä oli Neuvostoliitto ja se, mitä Neuvostoliiton alueella tapahtui. Maailma tuntui hyvin vakiintuneelta 80-luvun alkupuolella. Oli Itäblokki ja oli Länsiblokki. Ja tähän maailmanjärjestykseen tosiaan suhtauduttiin enemmän tai vähemmän ikuisena asioiden järjestyksenä, mikä heijastui kouluopetuksessa ainakin siinä, että sinänsä konservatiivisemminkin ajattelevat ja vähemmänkin edistykselliset opettajat välttivät ottamasta kovinkaan paljon kantaa näiden eri järjestelmien ominaisuuksiin tai keskinäiseen paremmuuteen tai sellaiseen. Todettiin vain, että on olemassa kahdenlaisia talouksia ja kummassakin on hyviä ja huonoja puolia. Sitten oli sellaisia kuriositeetteja kuin Etelä-Afrikka omine erikoisuuksineen ja kaikissa näissä paikoissa alkoi kuohua silloin 80-luvun loppupuolella. Koin Neuvostoliiton olemassaolon sellaisena kaiken yllä leijuvana mörkönä hyvin nuoresta lähtien
Ja ajatus siitä, että Neuvostoliittoa jonain päivänä olisi enää, tuntui varmaan yhtä etäiseltä kuin 2000 vuotta aiemmin olisi tuntunut ajatus siitä, että voisi olla olemassa maailma ilman Rooman imperiumia. Ja sitten kun se mahdollisuus alkoi selkeästi piirtyä horisonttiin, että näin saattaa käydä, niin se oli hyvin elämyksellistä aikaa omalle itselleni. Missä vaiheessa susta tulee kriittinen ajattelija? No itse asiassa ensimmäinen vaihe oli jo siinä 80-luvun lopussa ja vuosikymmenten taitteessa. Olin melko aktiivinen yleisönosastokirjoittelija. Kirjoitin nimenomaan kriittisiä huomioita siitä, että millä tavoin virallinen Suomi suhtautuu demokratiapyrkimyksiin ja orastaviin itsenäisyyspyrkimyksiin Baltian maissa ja muualla. Ja sanoisin, että ne ovat tämänkin päivän näkövinkkelistä mielestäni aivan tervejärkisiä kirjoituksia, tai tervejärkisiä huomioita, joita silloin tein. Vaikka ne silloin tietysti sellaisen valtavirtaisen ajattelun näkökulmasta ehkä olivat jonkun verran radikaaleja. Mutta en lähtenyt minkäänlaiseen järjestäytyneeseen toimintaan mukaan, eikä sellainen minua kiinnostanutkaan ennen kuin vasta paljon myöhemmin. 90-luku meni itselläni opiskellessa ja erilaisten akateemisten pyrintöjen parissa. Ja sitten vasta 2000-luvun ensimmäisen vuosikymmenen puolivälissä oma kansalaisaktivismini ehkä politisoitui enemmän. Tässä on sellainen tietty paradoksi, että kun aloin enemmän kommentoida omilla nettisivuillani ympärillä käytyä keskustelua, varsinkin maahanmuuttoon ja monikulttuurisuuteen liittyen 2000-luvun alussa, niin en kokenut kirjoittavani mitenkään kovin radikaaleja näkemyksiä, vaan pikemminkin tuovani esiin sellaisia järjettömyyksiä, jotka ovat ominaisia tai olivat ominaisia sen ajan tavalle keskustella näistä aiheista. Ja ne reaktiot, joita omiin puheenvuoroihini tuli, yllättivät minut hyvin voimakkaasti. Kuvittelin, että vähintäänkin jokainen työkseen ajattelua harrastava henkilö akateemisessa maailmassa on samaa mieltä kanssani siitä, että tuohon on ilmeisen järjetöntä, mistä kirjoitat, ja näinhän se asia tietenkin on. Että oikeastaan siinä tapahtui sellainen tietynlainen murros, kun ymmärsin sen, että nämä samat tabujärjestelmät ja samat vääristyneet ajattelumallit ja epäloogisuudet ovat voisi sanoa mädättäneet myös ne piirit, joiden pitäisi nimenomaan, tai jolla on suuri vastuu kriittisestä keskustelusta ja ajattelusta yhteiskunnassa. Niin se paradoksi, johon viittasin, oli se, että jos näitä voimakkaita reaktioita ei olisi tullut, niin minulla ei varmaan olisi ollut mitään erityistä tarvetta ikään kuin lisätä kierroksia tai lähteä politiikkaan lopulta vaikuttamaan asioihin. Oikeastaan se, että erilaisissa vaiheissa minulle on tultu sanomaan, että noin ei saa sanoa, on ollut minulle itselleni merkki siitä, että juuri näin pitää sanoa, koska joku sanoo, että näin ei saa sanoa. Tai jos kysytään, että kenelle kuuluu kiitosta ja ansio siitä, että olen tänä päivänä tässä, niin kyllä se kuuluu niille erilaisille ihmisille, jotka ovat minua opastaneet matkan varrella, että nyt pitää olla hiljaa ja nyt ei saa sanoa noin. Missä vaiheessa sun keskeiset teemat, maahanmuutto, monikulttuurisuus, missä vaiheessa sä alat kiinnittää siihen huomiota? Olen sitä asiaa joskus yrittänyt muistella ja omat muistikuvat helposti vääristyvät, kun ei ole autenttisia taltiointeja omasta ajattelusta tai omista puheenvuoroista vuosien takaa. Mutta minulla on se muistikuva ja käsitys, että sellaiselle aivottomalle maahanmuuton hehkuttamiselle ja ylistämiselle, jota jo 90-luvulla harrastettiin tiedotusvälineissä ja poliitikkojen puheenvuoroissa, niin
kyllä niille naureskeltiin ihmisten kesken, että olipas tuokin typerästi sanottu, kun kaikki jo silloin näkivät omilla silmillään sen, että mikä se varsinainen todellisuus tai ruohonjuuritason todellisuus on. Jokaisella ihmisellä, joka 90-luvun loppupuolella työn tai harrastusten vuoksi vietti aikaa Helsingin keskustassa, oli täysin selvää se, että mikä on se laadullinen todellisuus kehitysmaalaisten maahanmuutosta. Tietenkin määrät olivat varsin pieniä silloin ja sellaisia systeemitason ongelmia ei ehkä liittynyt maahanmuuttoon. Ei ollut maahanmuuttajaenemmistöisiä kouluja tai asuinalueita, kuten on tänä päivänä. No silloin kyllä vakuuteltiin, ettei niitä koskaan tulekaan, koska Suomi pystyy ottamaan oppia Ruotsin tekemistä virheistä ja välttämään ne. Tätä lauluahan on sitten laulettu parikymmentä vuotta ja toistettu uskollisesti kaikki Ruotsin tekemät virheet ja yllättäen saatu myös sitten, tai vähemmän yllättäen saatu myös samanlainen lopputulos kuin Ruotsissa. Niin, ei minulla varmaan sen ihmeellisempiä omakohtaisia kokemuksia maahanmuuttoon liittyen ollut kuin kenellä tahansa muulla ihmisellä, jolla oli tilaisuus päivittäin katsella tällaisia asioita, kiinnittää silmäkulmastaan huomiota, nähdä aina työmatkalla ja työstä palatessa samat ihmiset notkumassa samoissa paikoissa. Ja sitten kun tämän asettaa sitä virallista liturgiaa vasten, jossa maahanmuuttajat markkinoitiin Suomelle jonkinlaisena osaajareservinä ja suurena voimavarana ja huippuosaajina, niin olihan se kontrasti aika räikeä. Suomalaiset ovat sillä tavoin erikoista kansaa, että vaikka täällä naureskellaan mielellään herroilla ja haukutaan niitä omissa piireissä, niin suomalaiset eivät oikein pidä siitä, että niitä kysymyksiä aletaan politisoimaan. Muistan, että itsellenikin opetettiin koulussa ala-asteella, että suomalaisilla on käynyt historiassaan poikkeuksellisen hyvä herraonni. Ja tämä on sellainen asia, joka on hyvin syvällä suomalaisissa. Usko siihen, että kun Herra antaa vallan, niin Herra antaa myös järjen. Suomalaiset mielellään ajattelevat, että heidän asioitaan hoidetaan parhaalla mahdollisella tavalla. Ja jos jokin asia meneekin huonosti, niin se ei johdu vääristä päätöksistä, vaan siitä, että maailma vain on luonteeltaan sellainen ja asioita tapahtuu ja jotkut asiat ovat ikäviä, mutta ne pitäisi ottaa vastaan ikään kuin luonnonvoima, että näin varmaan sitten kuuluukin olla. Sen sijaan, että ajateltaisiin, että meidän poliitikkomme ovat vastuussa siitä, mitä meidän ympärillämme tapahtuu. Ja nämä epäkohdat, joita voidaan havaita, ovat seurausta vääristä poliittisista ratkaisuista tai siitä, että ei ole pystytty tekemään ratkaisuja oikeissa paikoissa. Muistan, että tällainen ajattelu oli aika tavallista maahanmuuttokysymysten suhteen niin sanotuissa kansan syvissä riveissä tai tavallisten ihmisten keskuudessa vielä 90-luvulla. Ehkä tätä haluttomuutta nähdä niitä kysymyksiä poliittisena vielä lisäsi se, että sellainen eksplisiittinen ohjelmallinen maahanmuuttovastaisuus oli silloin leimallista sellaisille piireille, joihin kukaan ei halunnut samaistua. Sitä asiaa on ehkä tämän päivän nuorten vähän vaikea ymmärtääkään, että miltä näytti niin sanottu äärioikeisto 1990-luvulla. Siellä oli natsien koppalakkeihin pukeutuneita peräkammarin poikia jossain maaseudulla. No skinheadit olivat silloin tapetilla, valtakunnan johtaja Pekka Siitoin Varsinais-Suomesta ja tällaisia, niin kuin voisi sanoa, komediahahmoja, jotka eivät tietenkään edustaneet mitään sellaista poliittista voimaa, jota kukaan olisi ottanut vakavasti. Et tilanne varmaan muuttui tässäkin suhteessa perussuomalaisten ensimmäisen varsinaisen vaalimenestyksen myötä vuonna 2003, jolloin maahanmuuttokysymyksillä voimakkaasti profiloitunut henkilö tuli valituksi eduskuntaan. Ja siis Toni Halmeeseen viittaan, niin hänen varmaan kanavoitui aika paljon sellaista jo
aiemmin muodostunutta painetta ottaa kantaa niihin, kuten sanoin, kaikkien omin silmin nähtävillä oleviin epäkohtiin, joita maahanmuuttoon liittyy, mutta joista ei haluttu käydä keskustelua politiikassa. Politiikka Suomen henkilökuvassa Jussi Halla-aho. Kun jälkikäteen olen käynyt erilaisten tahojen kanssa keskustelua vuodesta 2003 ja niistä vaaleista, niin hyvin yllättävät ihmiset kuiskaavat äänestäneensä Toni Halmetta silloin. Toni Halmeessa oli äänestäjän kannalta helppoa se, että hänen saamansa äänet oli selkeästi annettu tietynlaisille asioille ja tietynlaisille näkemyksille tietynlaisista asioista. Eli se signaali, jonka äänestäjä saattoi lähettää äänestämällä Toni Halmetta, oli hyvin selkeä. Jossakin analyyseissä Donald Trumpin vastustajia on arvosteltu siitä, että he ottavat Trumpin kirjaimellisesti, mutta eivät tosissaan, kun taas Trumpin kannattajat ottavat hänet tosissaan, mutta eivät kirjaimellisesti. Ja tämä varmasti pätee myös Toni Halmeen kaltaisiin ihmisiin. Sillä, että käyttikö Toni Halme jossakin tarpeettoman rumia sanoja tai ilmaisiko hän itseään asiattomasti jossakin yhteydessä, ei ollut kovin suurta merkitystä hänen äänestäjänsä kannalta, koska äänestäjät näkivät, mikä se pihvi siellä asian tai kaiken kohinan seassa on. Ja se oli se varsinainen pihvi, jota ihmiset äänestivät, eivätkä yksityiskohtia. Siihen aikaan ei ihan 2000-luvun alussa ei juurikaan ollut valmiita blogialustoja, blogipalveluja, joten ne blogit, joita silloin oli olemassa, olivat enemmän tai vähemmän käsityönä tehtyjä kaikki, ja kukin toteutti niitä omalla tavallaan. Ja tein kotisivujeni yhteen tällaisen pienen osion, jossa kirjoittelin satunnaisia kuulumisia ja havaintoja maailmasta liittyen moniin aiheisiin, mutta tietysti maahanmuuttoon liittyvät puheenvuorot herättivät kaikkein eniten huomiota jo silloin sekä työyhteisössä että sen ulkopuolella. Eli ne kiersivät netissä ja keräsivät lukijakuntaa omille sivuilleen ja toisaalta provosoivat myös palautetta sitten omasta työyhteisöstä, että olisi parempi ehkä olla kirjoittamatta tuollaisia. Sitten muistaakseni 2005 erotin tämän blogin varsinaisista henkilökohtaisista kotisivuistani ja kokosin sinne siihen asti kirjoittamiani hiukan pidempiä kirjoituksia ja siitä tuli tavallaan jäsentyneempää ja systemaattisempaa siitä kirjoittamisesta. Epäilemättä sillä keskustelulla, johon itse ilmeisestikin melko keskeisenä hahmona silloin osallistuin, oli aika paljon vaikutusta monien ihmisten ajattelutapoihin ja se varmaan edesauttoi sitä, että maahanmuutto lakkasi olemasta ihmisten mielissä asia, joka vain tapahtuu riippumatta poliittisista valinnoista ja siitä alkoi muodostua poliittinen kysymys ja monissa ihmisissä heräsi se oivallus, että näihin asioihin on mahdollista vaikuttaa äänestämällä. Ja siitä sitten seuraavana askeleena tuli tietysti se, että ihmisille pitää antaa jotain äänestettävää, jotta he voivat ottaa äänestämällä kantaa näihin kysymyksiin. Perussuomalaiset toki Toni Halmeen myötä oli profiloitunut vahvasti näillä teemoilla, mutta varsinkin 2003 vaalien jälkeen monilla oli se kokemus, että puolueen silloinen johto pyrki sitten, kun Toni Halme oli vaaleissa tehnyt tehtävänsä ja vienyt puolueen vaalivoittoon, niin sitten oli tarvetta vähätellä tavallaan hänen edustamiensa asioiden merkitystä puolueen kannatukselle. Ja tähän liittyen olen joskus jossakin yhteydessä todennutkin, että perussuomalaiset ei välttämättä ollut yhtä itsestäänselvä poliittinen kanava maahanmuuttoon kriittisesti suhtautuville ihmisille kuin se on tänä päivänä, koska puolueen profiili ei ollut täysin selkeä ja toisaalta muissa puolueissa oli siihen aikaan ehkä enemmän, sanotaan, että ne sallitun rajat olivat laveammat kuin ne ovat tänä päivänä monissa puolueissa. Missä vaiheessa sinusta tulee Suomen Sisun jäsen?
No tämän muistan hyvin, koska liityin siihen syntymäpäivänäni 27.4. vuonna 2000. Mikä Suomen Sisu oli silloin, kun sinä liityit siihen? Suomen Sisu on sillä tavalla mielenkiintoinen järjestö ollut aina, että siitä on kirjoitettu paljon tutkimuksia ja erilaiset äärioikeistotutkijat ovat laatineet sitä analyysejä ja rakentaneet häkkyrämalleja siitä, miten Sisun lonkerot ulottuvat erilaisiin paikkoihin ja miten siellä tehdään pitkäjänteistä strategista suunnittelua. Kun todellisuus kuitenkin on, että Suomen Sisu on aina ollut enemmän ihmisiä yhteen kokoava keskustelukerho ja verkosto. Ja siellä oman poliittisen keskustelijan uransa aloittaneet ihmiset ovat sitten hakeutuneet kenties puoluetoimintaan mukaan. Suurin osa toki perussuomalaisiin, mutta myös muihin puolueisiin. Et Sisulla ei sellaista varsinaista organisoitua toimintaa ole ollut koskaan. Siihen oli aika paljon pyrkimystä 2000-luvun alussa, ja siihen aikaan ehkä olisi ollut sellainen ekologinen lokero olemassa, jonka Sisu olisi voinut täyttää. Yksi selkeä tavoite oli ottaa skene haltuun, niin kuin siihen aikaan sanottiin, eli luoda jonkinlainen järjellinen, täysipäinen konteksti, jossa ihmiset voivat käydä kriittistä keskustelua maahanmuutosta. Toisin sanoen sellainen paikka, jossa erilaiset hörhöt eivät dominoi sitä keskustelua. Siellä oli toki paljon hyvin sekalaista seurakuntaa, osa hyvinkin radikaaleja, kuka mihinkin suuntaan ja osa maltillisempia. Mutta juuri tämä keskustelu ja vuorovaikutus varmaan myös tasoitti kaikkien pahimpia särmiä, joita siellä siihen aikaan oli. Nyt kun muistelen 20 vuoden takaista tilannetta, jolloin Sisu oli lähinnä virtuaalinen keskustelukerho, jossain määrin toki myös reaalielämän puolella ihmiset tapasivat toisiaan, niin olihan siellä toki ihmisiä, joita minun mielestäni aivan huoletta voi kutsua fasisteiksi, jotka varmasti itsekin kutsuisivat itseään mielellään fasisteiksi. Ei tästä ollut mitään epäselvää, mutta itse kyllä koen, että kun erilaiset ihmiset pystyivät vaihtamaan ajatuksia ja vuorovaikuttamaan keskenään sellaisessa ympäristössä, jossa seinät ovat leveällä ja katto korkealla ja jossa ei pöyristytä radikaaleistakaan mielipiteistä, niin se oli myös monissa tapauksissa omiaan karsimaan kaikkein hulluimpia ajatuksia ihmisiltä ja näkemään virheitä ja puutteita ja yliampuvuutta omissa näkemyksissään. Itse pidän valitettavana sitä, että poliitikkojen pätevyyttä tai sopivuutta päättämään asioista arvioidaan heidän esiintymiskykyjensä perusteella. Ikään kuin esiintymiskyvyt kertoisivat yhtään mitään ihmisen esimerkiksi harkintakyvystä tai kyvystä tehdä järkeviä ratkaisuja. Muistan, kun itse menin ensimmäistä kertaa yleisötilaisuuteen syksyllä 2006. Se oli Kontulassa paikallisen marketin takapihalla ja Timo Soinikin tuli sinne. Ja kyllä pelotti aivan valtavasti. Olen introvertti ihminen, enkä erityisesti nauti huomion keskipisteenä olemisesta, mutta esiintyminenkin on sellainen asia, johon ei, joltakin se tulee luonnostaan. Jotkut rakastavat sitä tilannetta, että kaikki katsovat ja kuuntelevat minua, mutta me vähemmän lahjakkaat sillä saralla pystymme toki opettelemaan asioita. Ajan kuluessa turhanaikainen jännittäminen jää pois. Tai voi luottaa siihen, että kun itse tietää, mitä mieltä on ja malttaa sen rauhallisesti sanoa, niin se ei voi kovin pahasti mennä pieleen. Tapasin tosiaan Timo Soinin ensimmäisen kerran, ainakin muistaakseni vuonna 2006 tässä äsken mainitussa vaalitilaisuudessa. Meillä ei kovin paljon ollut kontakteja seuraavien vuosien aikana, jonkin verran toki. En kokenut olevani siinä asemassa tai tilanteessa, että olisi minun tehtäväni tai oikeuteni ryhtyä häntä edes omassa mielessäni erityisesti arvostelemaan. Hän oli puolueen puheenjohtaja ja hyväksyin sen, että hän puolueen puheenjohtajana päättää, miten puolue toimii, ja minä sitten
Voin päättää vain siitä, että sopiiko se minulle vai eikö se sovi, mutta en minä voi ryhtyä sanelemaan kenellekään mitään. Mielestäni Timo muuttui myöhemmin huonoon suuntaan ja tämä on aika laajasti jaettu kokemus puolueen sisällä. Se tapahtui varsinkin 2015 vaalien jälkeen ja ehkä jo 2011 vaalien jälkeen. Sellainen me-henki ja tietty nöyryys katosi, mutta sanoisin, että vielä silloin kun itse tutustuin Timoon, niin hänen kanssaan saattoi käydä varsin hyviä keskusteluja ja edelleenkin huolimatta siitä, mitä jotkut analyytikot haluavat ajatella, niin arvostan kyllä monia ominaisuuksia hänessä ja olen oppinut häneltä lukuisia periaatteita, jotka ovat osoittautuneet itselleni hyvin arvokkaiksi ja tärkeiksi politiikassa. Minun mielestäni yksi parhaista, mitä hän on sanonut, se, että pitää olla oma suunnitelma tai muuten muuttuu osaksi jonkun toisen suunnitelmaa. Pitää mennä sen oman toimintasuunnitelman mukaan, eikä lähteä poukkoilemaan ulkoa tulevien vaatimusten mukaan, koska silloin muuttuu osaksi niiden huutelijoiden suunnitelmaa. Perussuomalaisia on moitettu monesti yleisprotestipuolueeksi ja vuoden 2011 vaaleissa se, mitä suurimmassa määrin oli yleinen protestin kanava. Meille tuli yrittäjiä, joiden mielestä kuuluu maksaa vähemmän veroja ja meille tuli sitten huonosti toimeentulevia ihmisiä, joiden mielestä pitäisi saada kattavampaa sosiaaliturvaa. Ja monesti erilaisten äänestäjäsegmenttien ja jopa ehdokkaiden tavoitteet ja intressit olivat hyvin jyrkässä ristiriidassa keskenään. Mutta en usko, että tämä häiritsi silloista puoluejohtoa kovin paljon, koska Timo Soini on minun mielestäni aina ollut enemmän metodipoliitikko kuin substanssipoliitikko. Häntä on kiinnostanut se, miten paljon poliittista kannatusta voi saada antamalla kasvot protestille, keräämällä tyytymättömät yhteen, kun taas itse en välttämättä näe niinkään arvoa sellaisella yleisellä räksyttävällä populismilla, vaan mielestäni puolueella pitää olla jokin selkeä ja koherentti, ainakin ydinsanoma, jonka takana kaikki puolueessa toimivat seisovat. Siinä mielessä se tilanne oli silloin hyvin erilainen ja tämä johti kyllä sitten myös hankauksiin silloisessa eduskuntaryhmässä, kun huomattiin, että siellä on ihmisiä, jotka eivät ole oikeastaan mistään keskenään samaa mieltä. Missä vaiheessa on oikea puhua, että Timo Soinia aletaan haastaa puoluejohtajana? Sanotaan niin, että itse olin aika lailla irrallaan siitä keskustelusta, jota varmasti käytiin eduskuntaryhmässä ainakin vuoden 2015 syksystä lähtien. Perussuomalaisten kannatus puolittui hyvin lyhyessä ajassa ja mielestäni ne syyt ovat ihan selkeitä. Äänestäjille muodostui se mielikuva, että perussuomalaisten puoluejohdon tärkein tavoite on ollut päästä itselle mieluisiin ministeripaikkoihin ja sen jälkeen kaikki äänestäjille annetut lupaukset ovat menettäneet merkityksensä. Tämä näkyi niin euron tukipaketeissa kuin ennen kaikkea puolueen passiivisuudesta vuoden 2015 siirtolaiskriisin aikana. Nämä ovat epäilemättä ne tärkeimmät syyt. Uskoisin, että nämä keskustelut alkoivat eduskuntaryhmässä jo silloin syksyllä 2015. Itse olen toki saanut vuosien saatossa, varmasti ainakin vuodesta 2011 lähtien, sellaista yksityispalautetta, että nyt pitäisi pyrkiä johtaville paikoille puolueessa ja vaikuttamaan puolueen linjaan, mutta tämä ajatus oli henkilökohtaisista syistä itselleni niin vastenmielinen, että niin kauan kun sain itse toimia haluamallani tavalla puolueen sisällä, niin minulla ei ollut tarvetta lähteä pyrkimään mihinkään johtotehtäviin. Mutta oli toisaalta selvää, että jos puolueen linjaa haluttiin muuttaa silloin 2015 jälkeen, niin ainoa keino siihen oli vaihtaa puolueen johto. Ja nähtiin myös se, että sellaisia henkilöitä, joilla olisi mahdollisuus haastaa istuva johto tai istuvan johdon perintöprinssit, oli hyvin rajallinen määrä. Perussuomalaisten puoluekokous sähköisti tämän lauantain. Uutisista hyvää iltaa. Jussi Halla-aho
valittiin suoraan ensimmäisessä äänestyksessä perussuomalaisten puheenjohtajaksi. Tapahtumat puoluekokouksen jälkeen tulivat minulle yllätyksenä. Olin varautunut siihen, että yksittäisiä edustajia varmaankin lähtee, jos minut valitaan puheenjohtajaksi, mutta kyllähän tämä ylitti täysin minun mielikuvitukseni rajat, tämä operaatio, joka sitten tapahtui ja jota ilmeisesti oli valmisteltu jo jonkun aikaa. Lähtiöillä oli varmasti monenlaisia motiiveja. Aivan ydinryhmällä kyse oli omista ministeripaikoista, niiden jatkuvuudesta. Sitten oli niitä ihmisiä, jotka olivat sitoneet oman kohtalonsa Timo Soinin kohtaloon ja olisivat hypänneet vaikka jyrkänteeltä alas, jos Timo olisi niin käskenyt. Ja sitten kolmas ryhmä oli opportunistit, jotka laskivat väärin voittavan hevosen ja kuvittelivat pelastavansa oman poliittisen uransa loikkaamalla. He olivat tehneet sen virheanalyysin, sinänsä ihan ymmärrettävän, koska sitä oli heille syötetty vuosien ajan, että perussuomalaisten suosio on Timo Soinin henkilökohtaista suosiota, ja jos Timo lähtee, niin kannatus lähtee. Itse tiesin, että näin ei ole asia, ja tämä on osoittautunut oikeaksi analyysiksi jälkikäteen. Sillä on myönteinen ja negatiivinen sisältö sillä sanalla. Populismi voidaan ymmärtää sellaiseksi toimintatavaksi, jossa poliittinen substanssi saa väistyä poliittisen tarkoituksenmukaisuuden edeltä. Eli haistellaan tuulia, pohditaan mikä olisi tänään suosittua, millä saataisiin maksimoitua kannatus, tai se, että muutetaan omia mielipiteitä lennosta, jotta saavutettaisiin poliittista hyötyä. Tässä mielessä me olemme minun mielestäni Suomen vähiten populistinen puolue. Mutta populismi voidaan ymmärtää myös myönteisesti, sillä voidaan tarkoittaa sellaista ajattelutapaa, jossa tavallisten ihmisten huolet ja pelot pitää ottaa vakavasti päätöksenteossa sen sijaan, että parempi väki sormi pystyssä opettaa tyhmille ihmisille oikeita arvopohjia ja mielipiteitä. Eli populismi voidaan ymmärtää elitistisen ajattelun vastakohtana. Ja siinä mielessä me varmasti olemme oikein ylpeästi populisteja.